Moro! Mä oon Sammanlahti ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet saamelaiskulttuurin omimisesta. Tai pikemminkin siitä, miten tämä kulttuurisen omimisen käsite on ö, muuttunut eräänlaiseksi aseeksi tai työkaluksi, eräänlaisten saamelasaktivistien taistelussa rahasta ja vallasta. Ja tämä, tähän videon kipinä tuli tästä viikko tai kaksi sitten alkaneesta kohusta, jonka keskiössä oli saamelaisnuorten entinen puheenjohtaja ja saamelasaktivistina tunnettu Petra Laiti, joka sosiaalisessa mediassa kritisoi Lux Helsinkiä ja kuvataiteilija Katarina Souria kuvastaan, jossa esitetään saamelainen Nainen. Ja, ja kyseessä käytännössä koko kohu, ja niin kuin tämä uutisoitiin, kohu, iltasanomat sanomat Iltalehti uutisoi, että kohautti ja, ja tuota, myös, myös tuota, yleasiasta Asiasta uutisoi. Tämän kohun keskellä oli siis todellakin kaksi ää, tuota, Petra Laitin tekemää sosiaalisen median postausta. Ä, 1200 tykkäystä Instagramissa ja, ja muutama 30 tykkäystä Ää, tuota, Twitterissä ja se on nyt se kohu. Siitä tämä koko homma lähti liikkeelle ja nyt Lux Helsinki sitten pohtii, tohtiko tätä ää, tuota, Katarina Sourin teosta käyttää täällä Lux Helsingissä. Ja tässä on tämä Katarin Sourin maalamakuva. kuva. Mun mielestä varsin mainio, hieno kuva ja, ja tuota, eräänlainen Katarin Sourin äh, mukaan eräänlainen kunnianosoitus saamelaiskulttuurille. Ja tullaan näihin, äh, näihin tuota, tämän kuvan sisältämiin symboliikkoihin myöhemmin. Se on ihan mielenkiintoinen asia. Mutta tuota, Petra Laiti Äh, Sano Ylen uutisille, että tämä on ottamattoman vanha-aikainen kuvasto, sellaisiin kuuluu aina, että on vuori. Saamelaispuku eli kaktia on poro, ja tämä stereotyyppisemmäksi ei kuvaus voisi mennä. Mutta näin ajatuksen tasolla, niin vuosikymmenet saamelaiset on olleet ylpeitä äh, äh, porotaloudesta ja, ja poronhoitokulttuuristaan, äh, tuntureista, pohjoisesta, kakteesta äh, eli kansallispuvusta ja niin edespäin ja niin edespäin. Tämä on varmaankin stereotyyppistä, mutta tämä on myöks, myös stereotypia, joita saamelaiset itse ovat olleet luomassa ja ovat ymmärtääkseni varsin laajasti myös ylpeitä porotaloudesta, kakteesta, pohjoisesta, luontoläheisyydestään ja niin edespäin ja niin edespäin. Eihän tämä Sourin kuva mikään, mikään pilkkaava karikatyyri ole, vaikka Soik tai, tai Naima Aslakin mukaan, niin kuin oli. Tai mukaisesti pultti kun oli se min. Tai silloin 89-luvulla vaan vaan nimenomaan mun mielestä varsin hieno ja kunnioittava ää, kuva. Mut Täytyy muistaa, kyse ei lopulta näissä kaikissa loukkaantumisissa ja muissa saamelaisaktivistien kotkotuksissa kyse ei ole lopulta mistään kulttuurisesta omimisesta tai että he edustaisivat kaikkia saamelaisia, vaan kyse on tämän hyvin hyvin pienen klikin vallanhimosta ja rahasta. Joka vuosi, jos ette tiedä, niin joka vuosi suomalainen veronmaksaja maksaa saamelais käräjille tai erilaisille saamelaishallinnoille tai hallinnon muodoille ja ylläpitämiseksi noin 10 miljoonaa euroa. Esimerkiksi vuoden 2023 talousarvioesityksessä niin valtiolla niin avustukset saamelaisten kulttuuri-isähallinnon ylläpitämiseen on ollut 4 ,4 miljoonaa euroa ja siihen päälle tulee vielä pitkän muita tukia, jotka menee sitten tämän saamelashegemonian ylläpitämiseen. Kun mä puhun saamelashegemoniasta, niin mä tarkoitan porukkaa, joka pitää valtaa saamelaiskäräjillä. Petra Laiti sattuu olemaan osa tätä hegemoniaa ja kuinka ollakaan hän on tämän vuoden elokuussa saanut myös parin vuoden tuota määräaikaisen Pestin projekti työntekijäksi saamelasneuvoston ihmisoikeusyksikössä. Näin tämä piiri pieni lopulta sitten pyörii. Kuten sanoin, kyse on rahasta ja vallasta. No toki Petra Laitin ja, näiden muiden saamelaisaktivistien Track record pitkä. Jokainen muistaa, aikoinaan oli tämä Oulun yliopistossa käyty tämmöinen saamelaisrumpu tai noita rumpukohu. Petra Laiti oli aikanaan konklaaveinen ajamassa Herra Heinämäen tota, tätä orkesteria Yleltä ulos ja se saatiin känseloitua Pikkukakkosesta ja niin edespäin ja niin edespäin. Itse asiassa näiden saamelaisaktivistien tämä myliinä ja valitus tästä kulttuurisesta omimisesta on mennyt niin pitkälle, että turistit ei enää uskalla ostaa saamelaiskäsitöitä. Tämä on tietysti ongelma näille muille saamelaisille, jotka oikeasti haluaisi käsitöillään elättää itsensä ja levittää saamelaiskulttuurin ilosanomaa. Myös Suomessa käyville turisteille, mutta turistit ja, ja tuota, saamelaiskulttuurin ulkopuoliset on nykyään niin varpaillaan ja kävelee niin munankuorilla näiden saamelaisaktivistien valituksen takia, että tuota, saamen, saamen käsityöala uhkaa kertakaikkiaan kuolla. Ja käsityöala on tietysti osa kulttuuria, kakti neljän tuulehatut, huivit, noitarummut, kaikki mahdollinen, mitä, mitä pohjoisessa saamelaiskäsityöläiset tekee. Jos niitä ei uskalleta ostaa, niin pikkuhiljaa saamelaskulttuuri näivettyy ja kuolee pois. Ja tämä on se palvelus, karhun palvelus, eli Petra Laitit ja muut saamelaisaktivistit eivät tee saamelaskulttuurille palvelusta tällä mun mielestä jo lähes niin psykoottisella möykkäämisellään kulttuurisesta omimisesta, vaan nimenomaan oman näivettävät saamelaskulttuuria ja osallistuvat sen lopulliseen tuhoamiseen valitettavasti. Minunkin mielestä saamelaskulttuuri on arvokas ja sitä on, on syytä Pitää yllä, mutta se on mahdotonta, jos saamelaiskulttuuria, jos sitä ei edes saamelaiset eivät saa hyödyntää niin, että sitä myytäisiin, lainattaisiin, kopioitaisiin ja niin edespäin. Jos ajatellaan kulttuureja yleisesti ottaen, niin ne eivät pysy elossa, ellei niitä aktiivisesti äh, lainata, approprioida äh, ja, ja tuota, kopioida koska jos me ajatellaan vaikka Hollywoodia ja jenkkiläiskulttuuria niin sen takia se elää että se näkyy kaikkialla ja kaikki haluaa ostaa ja kopioida sitä. Saamelaiset valitettavasti menettää oman kulttuurinsa jos näille saamelasaktivisteille annetaan liikaa tilaa niin kuin nyt on käynyt ja mun mielestä olisikin hyvä saamelaisyhteisön pohtia, että haluavatko he antaa tämän puheoikeuden petralaitteille ja erilaisille nuorkameille ja muille näille vasemmisto-nuorille aktivisteille, jotka ovat nyt ottaneet yksin oikeuden ja monopolisoineet tämän puheoikeuden saamelaisten asioista julkisesti. Mutta kun puhuttiin siitä, että mikä tämän Katarina Sourin teoksen lopullinen tarkoitus oli, niin kyse nimenomaan oli siitä, että tuota, projisoidaan naiskuvia niihin vallan linnakkeisiin, kirkkoon, valtioneuvostoon ja yliopisto, joiden järkyttävä suhde saamelaisuuteen on viimein tunnustettu, ainakin joltain osin. Me voidaan totta kai olla monta mieltä siitä, mitä nämä instituutiot ovat saamelaisuudelle tehneet. On totta kai pakkosuomalaistamisen aikaa ja, ja, niin, ja kirkon tyrannia ja niin edespäin. En minä sitä kiellä, mutta tuota, siinä mielessä tämä onkin hirvittävän erikoista, että tämän Katarina Sourin teoksen sen tarkoitus on nimenomaan kritisoida ää, näitä väitettyjä ää, tuota, sortorakenteita, jotka samelaskulttuuria ovat kuristaneet, mutta se ei nyt kelpaa. Ja, ja mahdollisesti Lux Helsinki sitten poistaa tämän teoksen kokonaisuudessa. Jälleen kerran ää, Petra Laitin ja muiden saamelaisnuorten aktivistien toiminta on johtanut siihen, että et, tuota, samelaiskulttuuri ikävä kyllä heikentyy, eikä saa ansaitsemansa ä, arvostusta. Mutta kuinka ollakaan, mä alleviivaan vielä sitä, että kyse on vallasta ja rahasta. Esim että Katarina Souri siis kertoo, että esimerkiksi ää, tuota, ää, Suomen alkuperäisten saamelaisten yhteistyö RY, ää, Lapinkylien parlamentin, eli metsä- ja Inaarin -saam saamelaisten edustajapuheenjohtaja Merja Mattila on ilmoittanut, että he tukevat Sourin taidetta ja taiteilijan vapautta. Ää, samalla tavalla on sanonut myös metsäkalastaja ja Tunturin saamelaisten RY puheenjohtaja Tuomas Keskitalo. Ja, se, mitä moni ei tiedä, niin, niin kyse on jälleen kerran hegemonian vallanhalusta. Laitien ja muiden edustama ää, hegemonia ei tunnusta Lapinkylien parlamenttia, metsä tai Metsäkalasta ja tunturisaamelaisia saamelaisia niin sanotusti oikeiksi saamelaiseksi. Tarkoitus on viedä tämä raha ja valta niin, että tämä hegemonia pystyy käyttämään sitä poistaakseen nämä Merja Mattilan ja Tuomas Keskitalon ää, edustamat saamelaiset kokonaan käräiltä pois, jolloin kaikki se raha, mitä heille tänne käräjille annetaan eri teitä, niin jäisi tämän saamelaishegemonian Tuota, kynsiin. Ja tätä moni suomalainen ei valitettavasti tiedä. Jos saamelaiskerääjä laki meni semmoisessa muodossa läpi, kun vaikka Marinin hallitus viime kaudella esitti, niin käytännössä hegemonia pystyy puhdistamaan, tekemään etnisen puhdistuksen tuota, vaaliluettelossa ja kaappaamaan käräjät kokonaan oman hallintansa. Ja siinä mukana tulee tietenkin se noin 10 miljoonaa euron vuotuinen rahoitus, jolla sitten voidaan työllistää erilaisia saamelaisaktioita

Asioihin. Ja mä en malta olla nyt sanomatta, että minä en millään tavalla vihaa saamelaisia. Minä haluan, että saamelaiskulttuuri elää ja, ja tuota, voi hyvin, toivon, että saamelaiset voivat kokea olonsa myös suomalaisiksi, mutta toivon myös sitä, että, että saamelaiset sankojen joukoin pohtis omaan suhdettaan näihin, näihin tuota, puheoikeuden monopolisoineihin monopoli, nuoriin saamelaisaktivisteihin ja vasemmistoaktivisteihin ja miettis, että kannattaako tätä puheoikeutta antaa näin hyvin hyvin pienelle joukolle vai. Olisiko parempi koko saamelaskulttuurille, että nämä erilaiset saamelaisten tuota, fraktiot yhdistys ja tekisivät yhdessä töitä elävämmän ja hyvin saamelaskulttuurin puolesta. MUN mielestä se olisi ainakin, ainakin parempi asia! Ja, ja mielelläni suomalaisten verorahoistakin tämmöistä tukisin ennemminkin kuin pienen valtaklikin valtapyrkimyksiä. Mutta tässä lyhy lyhykäisyydessään tämä asia. Me palataan ensi kerralla asialle. Se on moro.